Ihan niin on. Huomenta vaan, tyypit. Se on sitten perjantai. Perjantai-päivä ja kello on niinku 7.07. Ja mulla on tässä ihan juuri kohta niin kouluun lähtö linja-autolla. Tai no, ensin linja-autoasemalle ja siitä sitten niin kouluun. Ja meille juuri annettiinkin niin seuraavaa homma, mitä pitää alkaa tekemään, niin ensin suunnittelua, että miten se toteutetaan ja niin poispäin. Elikkä sen perusteella niin voisi odottaa vähän se niinku rentoa koulupäivää itse asiassa. Meinaa vielä vähän se yrittää väsyttää. Vaikka justi se söi tuossa voileivän ja join kupin kahvia, että niin heräisisin tähän päivään. Eilenkin oli ihan niinku yllättävän niinku väsynyt päivä. Tai niin meinasi jo mennessä kouluni niin torkahtaa tonne linja-autolle, vaikka mä tahan yleensä torkahtaa linja-autoon koulusta tullessani kotiin. Tai nyt tekevi jotenkin toisinpäin, mikä on meikään kohdalta niin kuin aika lailla poikkeusta. Tai siinä. Ei saako startata tämä päivä sitten tyyli käyntiin, kuuntelessa vielä pari biisiä ennen kuin alan laittaa itteni lähtökuntoon ja suunnata pysäkille ja kouluun. Kahtoopi, että mitäs tämä päivä muutoin tuopi tullessaan. Toistaiseksi niin, mitä mä vähän olen tietoinen, niin tällä päivällä mulla olisi tarkoitus kuvata niin seuraavaa videota. Ja sitten niin tarkoitus mennä kaveria jeesaamaan jossakin asiassa, kun hän pyysi minulta apua siihen, niin totta kai mä menen toista auttamaan. Mutta no, sen näkeepi sitten, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Sen tarkemmin mä en vielä tiedä itsekään, enkä mä se erikoisemmin suunnittele. Vähän suunnittelen, mutta pääasiassa meen tyylivirran mukana, koska aina tulee pari muuttujaa. Mutta niin, seuraavaksi nokka kohti linkkuasemaa. No niin, linkka-asemalle saavuttu ja mun linja-auto ilmeisesti tulikin juuri, no joo, kello aika lailla 8, niin ei se autako vaihtaa kulkuneuvoa. No niin, se on sitten tämä koulupäivä taas pulkassa. Ei hittosoikkoa siis. Millähän mahdollisuudella niin sama asia tapahtuu niin kahtena päivänä peräkkäin. Nimittäin eilen kun meni niin kouluun tuolla linkalla, niin linkka hajosi matkan varrella. Se niinku kiremellisesti niinku sammahti. Moottori vaan hyytyi, eikä se enää pahemmin lähtenyt käyntiin, ja vaikka kuinka yritti, joten Keminmaan kohdalla piti sitten vaihtaa linkkaa, että päästään niin perille asti. Ja tänä aamuna sitten niin sama juttu. Että millä hiton todennäköisyydellä tuo tapahtuu niin kahtena päivänä peräkkäin. Koulussa opettaja sanoi, että se on hyvinkin todennäköistä, mitä hän on tässä viimeisen 20 vuoden aikana seurannut. Että selvä.
Ja sitten niin sitten niin tuossa ryhmässä yhdessä niin koulun WhatsApp-ryhmässä niin siellä yksi sanoi, että niin se taisi olla niin sama linkka, mikä oli eilenkin. No niin, se sitten selittääkin aika paljon. Minäkö en hoksannut yhtään ottaa huomioon, että oliko se sama linkka vai eri linkka, kun mä en sitä oikeastaan pahemmin pistä merkille. Jotta pistäisin sen merkille, mun pitäisi katsoa ne rekisterikilvet. Jos ne täsmää, niin sitten, kun samannäköisiä linja-autoja on monia. Taipa siinä. Vähän se niinku huvittaa kautta niinku koomista. Että eikä ne niinku voinu ottaa sen linja-auto niinku syrjään ja kunnostaa, korjata, remontoida sitä. Eikö oteta se tänäänkin käyttöön ja tänään kuski niin Sinnillä veti sen Tornioon asti ja sitten eti siinä niin ensimmäisellä pysäkillä vaihdetaan sitten linja-autoa ja jatketaan matkaa perille asti. Sillä lailla. Enkä edes laskenut, että niin kuin monesti se matkan varrella sammahti. Mutta voisin veikkata, että niin 5 kertaa ainakin. Mutta no, eipä siinä. Seuraavaksi olisi ohjelmistossa mennä friendin luona käymään avittamassa häntä jossakin hommassa, kun hän kaipaili mun apua siellä. Joten menen hoitamaan sen asian pois alta. Ja sen jälkeen toistaiseksi ei vielä mitään hajua, mitä teen, mitä tapahtuu. Että heti kun pääsen kotiin ja niin alan väsäämään kautta suunnittelemaan kautta hoitamaan sitä toista videota, josta mä mainittiin aamulla, että aion tehdä tänään. Mutta sitten niin, no, saapii nähdä, ehdinköhän mä sitä hoitaa tänään. Saattaa olla, että se tekeminen siirtyy huomiselle, mutta kohta sen näkee. Tilanne elää. Mikään ei ole kiven hakattua. Mutta nyt ensiksi friendin luona kävääseen. Nyt on sitten friendiäkin autettu. Ja tällä hetkellä suuntana oma koti kaupan kautta. Ja sitten niin siellä alankin väsäämään kautta niinku tekemään sitä toista videota ihan niinku tyyliin suunnitelmien mukaan. Että seuraava etappi, oma olohuone. No niin, ja hommat ei kun jatkuu. Mä syöpäsin tuossa hetki sitten ja katsoin siinä samalla sarjaa, niin nyt sitten alan kirjoittelemaan muistiinpanoja sitä toista videota varten. Ja samalla mietin, että minkälaisen mä siitä oikein niin kuin teen. Mulla on jo siitä itse asiassa visio. Yhdenlainen visio valmiina. Mutta niin pitää katsoa, miten mä luonnehdin sitä. Mutta nyt tässä samalla vähän niin kuin opiskelua ja muistinpanojen kirjoittamista sitä videota varten, että tiedän sitten, että mitä sanoa siinä. Sen verran siitä kyseisestä videosta niin ainoastaan paljastan, että nyt on kyseessä tämmöinen vähän se niin kuin yleistietoa video. Mutta en sano vielä sen enempää. Tuutte näkemään sitten, että minkälainen video on tulossa. Ja näin ikkeästi. Mutta no, mä nyt keskityn
tämän toisen videon tekemiseen ja tälleen näin, niin katsoppi mitä tämän jälkeen sitten mille rupian. Taikka no, tälle päivälle tuli vielä lisää ohjelmaa sen verran, että käyn siskoni ja Maken luona mutkaan videoasioissa ja muutenkin niin pyörähtämään siellä. Mutta sen enempää en vielä toistaiseksi tiedä tälle päivälle, että no, katsoa mitä tää menee. Että no, mä alan nyt hunteeraamaan tän seuraavan videon kanssa. Ja sen jälkeen sitten käynti siskoni ja Maken luona. Noni, systerin ja Maken luona tullut käytyä ja asiat tuli hoidettua, mitkä pitiikin ja niin poispäin. Ja voi sanoakin samalla tässä, että tämä päivä alkaa olla mallikkaasti bulkassa. Jep. Nyt sitten tyyliin suurin piirtein keskustan kautta kotiin ja pyörähtää sitä kautta ja mennä sitten kotiin ja illanviettoon ja laittaa nukkumaan, niin että jaksaa sitten huomenakin touhuta taas. On kyllä sanoa, että nyt oli pitkä päivä. Yllättävänkin pitkä päivä sinällään itse asiassa, mutta eipä se mitään, välillä on tämmösiäkin päiviä. Mutta niin, tykkäystä tälle MyTay-videolle. Tää video on nyt lopussa ja kommentointia ja muuta vastaavaa. Kertokaa eteenpäin, tilatkaa kanava JNE ja seukki videossa taas juttuun. Siihen asti morjettesta tyypit ja hyvää viikonloppua!